videossa mä näytän teille mun huoneen. Tervetuloa! Ensimmäisenä kun tulee ovesta sisään, niin oikealla näkyy mun hienot kukkaset, joita mä en ota pois, koska niistä jäi niin rumat jäljet. Seuraavana kohtana on mun koko huoneen tärkein osa, eli sänky, jossa mä nukun ja tein kaiken muunkin, koska mä en osaa käyttää työpöytää. Puussa. Mun sängyn vieressä mulla on tämmönen krääsä pussi, jossa mulla on vihkoja, kalentereita ja yksi kirja ja siellä näköjään kuulokkeitakin. Ja sinne mä vaan tyrkkään kaikkea, jos mulla on liian sotkunen huone. Elää siitä! Nouse ylös. Yöpöydällä mulla on mun herätyskello, yölamppu ja vesilasi. Tadaa! Mukava vaisema aukeaa mun ikkunasta. Jee! Sen ei tarvitse olla aivan paikallaan, se voi tälleen muka heillä. Tässä näkyy mun työpöytä, jossa mä säilytän mun koulutarvikkeita. Ylhäällä näkyy mun talvivalot, joita mä käytän myös yövaloina. Wow! Mun ukulele säilyy hyvin tässä nuottitelineessä, joka koristaa mun todella tyhjää nurkkaa. Tässä on mun hylly, jossa mä säilytän suurinta osaa mun huoneen tavaroista, ja hyllyllä näkyy koristeita ja kuvia mun parhaista kavereista. Tuossa on hieno kori, jossa mä säilytän mun paperiroskia, mun unikaverikoiraa ja kreppirautaa. Ja tietenkin rahi, jossa on hyvä istua ja lukea tai vaikka olla puhelimella. Ja tässä näette mun huoneen kokonaisuudessaan. Siinä näitte mun tämänhetkisen huoneen. Jos tykkäsitte videosta, painakaa peukut ylös ja me nähdään ensi videossa. Moi moi!